Hyvää huomenta jokaiselle. Joo, se on siinä torstai-päivä ja... No joo. Tälleen, tolleen polleen. No. Tuossa heti aamaton vaan saa lisää siivousvälineitä firmalle ja... No jaa, tälleen. Mun kahvista nautti ja tämän päivän mennyt, että heräisin ja... Ja joo. Näin. Mun kahvikuppi leikki. Costa Ricoa. Joo. Mutta pelottaa vetoitte kierrejä. Ja pesemme taas pyykkiä. Ja näin. Niin kuin morjens.